Oi, saatana. Kyllä kohta tää rekisteri. Ei saatana. Ja meet per... Nyt meinaa pelottaa. Kyllä kohta menee ympäri. Tai ottaa kiinni. Älä ota turhia riskejä, kiitos. Älä ota turhia riskejä, kiitos. Kohta menee ympäri. Ai niin. Eikä kokeilla. Käymään onko kaupo? Ei ainakaan muu. Siinä menee ketjut poikki juurko. Polje 2 kertaa, niin kuuluu pop. Tää ei pysty oli kilpi vaan. Keidettimien rikki. Ai jaa. Ei vittu ainakin maksaa. Se on ihan oikein. Ei ole läjä paljon. Ei vittu tässä koko päivää ole. Kiu. Mä kerran.